Tervehdys teille kaikille. Tiedättekö, mikä on turvallisuudessa kaikkein tärkeintä? Itse asiassa asia, mikä korostuu tässä hetkessä, kun me eletään tällaisessa hyvin epävarmassa ja epävakaassa maailmassa yhä enemmän. Se olet juuri sinä. Meillä on itse asiassa perustuslaissa Suomessa toteamus siitä, että turvallisuus on jokaisen oikeus. Mutta minä jatkaisin, että se on myös jokaisen velvollisuus. Huolehtia yhteisestä turvallisuudesta. Ja niin kuin hyvin tiedätte, turvallisuutta tehdään fyysisessä maailmassa ja yhä enemmän digimaailman puolella. Eli puhutaan kyberasioista. Se, miten me siellä kohtelemme toisiamme, miten me kunnioitamme toisiamme, mitä me klikkaamme, mitä tietoa me uskomme, sillä on yhä suurempi merkitys meidän turvallisuudelle. Täysi kielto digihäirinnälle, kaikelle epäkunnioittavalle toiminnalle internetissä, sosiaalisessa mediassa ja muualla. Teette tosi tärkeää työtä. Digihäirintä on kytkettävä pois ja siinä on meillä jokaisella vastuu. Ja tämä slogan yhdessä, se on tosi tärkeä, koska yhdessä me teemme turvallisen Suomen ja turvallisen tulevaisuuden.